Mikko Hirvonen ajaa Jukojärvi ykkösellä pohjat, vaikka äskeisessä tilanteessa rikkoo autonsa tuulilasin. Hurja kakkosella menee rikki sitten paljon enemmän muutakin. Ja nyt keskeltä Masen täys heittää 100. Hae oikein loiva ylinypy heittää tarkka. Ja pitkä vasen loiva ylinypy sisältä heitto. Hurjavauhtinen ulosajo. Monta kertaa auto katon kautta ympäri ja Hirvosen kisa päättyy tähän. Tämä on Hirvosen uran pahin ja vaarallisimman näköinen onnettomuus. Mutta autokunta kömpii romusta ulos, vaikkakin hieman pyörällä päästään. Pois tää! Pois!